kaasulla tuonne vihreään lippumiehen luo. Ja näin todella nätisti sieltä löytyy noja Big-Willistä käskyttää. Toistaiseksi Malle Klaare, eli kaikki älyttömän hyvin, mutta katsotaan minkälaisen lähestymiskulman tuolle maaliportille löytyy noja vammanvoidon saa. Big-Willin pallo todella alas. Ja siellä nostetaan tasoja ja nyt tulee Big-Willi suorastaan ympäri ja on toinen kerta varmuuden vuoksi. Mutta todella nätisti ja hallitus varmaan just Vakkelalla kaikkien takana. Tassuille ei ole mitään probleemaa. Ei varmaan. Tuo viimeinen